Tervepä terve! Tässä taas on tämmöistä asiaa tällä kertaa. Minulle lähetti sähköpostia henkilö, niin sanotaan nyt häntä vasta vaikka Lauriksi. En kyllä kyseistä henkilöä yhdistä kehenkään, minkä minä tunnen ja mikä minun kaveripiiriin kuuluisi ystävällisessä mielessä. Kun tämä asia on koskettelee semmoista asiaa, että ei tämä minulle kyllä kuulu. Mutta kerron nyt tästä asiasta, mitä tässä sähköpostissa sanotaan. Hän lähetti minulle sähköpostilla tämmöisen Varpaisjärven kunnan hallituksen pöytäkirjaotteen. Tämä on päivätty 5.6.2001. Että melkein 20 vuotta sitten on tämä pöytäkirja päivätty ja asiaa käsitelty kunnan hallituksessa. Eikö tämä henkilö tiedä, että Varpaisjärvi on liittynyt Lapinlahteen jo kauan sitten, että tämmöisillä Varpaisjärven kunnan tekemillä päätöksillä ei ole mitään merkitystä tänä päivänä. Että ei nämä 2001 Varpaisjärven kunnanhallituksen tekemät päätökset siirry sellaisinaan Lapinlahden kunnan päätöksiksi. Tämä tuli kyllä jo viime syksynä tuli, että en ihan aina tämmöisiä jonninjoutavia sähköposteja avaan, niin nyt avasin sen, että mikähän tuokin Lauri lienneen. Liekö jotain avustusta ja rahaa pyytämässä, kun niin kuin ne yleensä ovat tämmöiset jonninjoutavat roskapostit, niin kuin tämäkin lukeutuu roskapostiin. No minä nyt luen tämän, mitä tässä lukee tämä Laurin lähettämä sähköposti. Saate tälle. Varpaisjärven kunnanhallituksen tekemällä päätöksen. Luen sanatarkasti. Tervehdys, veljet ynnä muut. Minä en kyllä ole tämän Laurin veli, että tarkoittaako tämä muut minua, vaan se ihmetyttää, että minkä takia minulle on tämä lähetetty. Minä en tunne minun kaveripiireeni, ystävälliseen kaveripiiriin ei kuulu tällaisia Laureja tällä hetkellä. No niin, näin tässä lukee. Kuten muistamme, kunnan hallitus on tehnyt päätöksen maalaismarkkinoiden järjestelyiden kunnan työpanoksesta. Liitteenä pöytäkirja ote hallituksen päätöksestä, ettei asiasta leviäisi väärää ja virheellistä viestiä. Mukavaa syksyn jatkoa teille kaikille. Toivottaa Lauri. Sanoin, että kunnan ei pidä jatkossa tukea yhdistyksiä, jotka eivät noudata lakia. Niin tämä Lauri, kun ei ole ollut muuta todistetta, niin pitää vaan turvautua valheeseen ja lähettää 2001 pöytäkirjaote. Eli tämä valehtelu on niin mennyt jo niin pitkälle, että tehdään kaikkensa, ettei vaan totuus pääsisi esiin. Perustellaan vanhoilla papereilla, vaikka minä en ole niin sanonut. Minä en ole sanonut, että kunta ei olisi saanut avustaa. Minä olen vaan puhunut siitä, että ei jatkossa pidä kunnan avustaa yhdistyksiä, jotka eivät noudata lakia. Eihän tässä kunnalle ole juuri mitään hyötyä, että kaikki tuotot menevät, mitä markkinoilla syntyy, niin muualle.
ei siellä ole juuri varpaisjärveläisiä torikauppiaita, vaan ne tulee jossakin muualta. Saahan ne tullakin tietenkin. Ja markkinoitakin saa pitää, mutta ei kunnon avustaa, kun ei avusta muitakaan yhdistyksiä tässä laajuudessa. Minulla ei kyllä tämä Lauri tarvitse toivotella hyvää syksyn jatkoa, että minä voin ihan riittävän hyvästi. Niin tässä voi kommentoida tätä viestiosuutta. Nämä elävät näköjään vielä 2001 lukua. 20 vuotta sitten oli tämä tämmöinen vuosiluku. Ja silloin on tämä päätös tehty. Niin tässä voi sanoa niin, että niin kuin tämä yksikin tähän samaan porukkaan kuuluva, oleta, että tämä Lauri kuuluu tähän samaan porukkaan, mitkä ovat myös mulle lähettäneet sähköpostia, ja vaikka heille on tosi tietoa saaneet, mutta siitä huolimatta puhuvat näin, että ei ole muutakaan tietoa kulukeituna. Tietoisesti puhuvat valhetta. Ei ole muutakaan tietoa kulukeituna. Niin tämä Lauri kuuluu varmaan tähän samaan porukkaan, kun hänellekään ei ole muuta tietoa kulukeituna. Vielä elää 2001 lukua. Ei tämä maailma sellainen ole, että ne asiat pysyvät samanlaisena. Ja kunta käypi markkinat pysyttämässä ja sitten tullaan ja kerätään rahat. Kyllä se on niin suuri kulu se markkinoiden järjestäminen ollut kunnalle, että sitä ei pidä enää jatkossa hyväksyä kenenkään. Kyllä se kunta saa siellä apua antaa, mutta siitä pitää laskuttaa täysimääräisesti. Nyt kun katsotte tätä, niin nyt on teillekin uutta tietoa kulukeituna, mutta vähän erilaista, mitä tämä Lauri tässä sähköpostissa se kertoo. Että olisi mukamas vielä 2001 tehty päätös lainvoimainen. Asia selvitetään, kuinka asianlaita oikeasti on. Onko annettu apua vai ei? Tietolini mukaan on annettu apua. Mutta en tiedä sitä, onko laskutettu. Ei varmaan ole laskutettu. Ei sitä muutkaan järjestys saa tapahtumiinsa talkoo apua. Tässä perustellaan hakemusta, että kunta hyväksyisi tämän avustushakemuksen, ettei perittäisi enää maksua, ettei kunta enää perisi maksua tapahtuman järjestäjältä. Markkinavierto on tämän paperin mukaan 4 000–5 000. Se ei pitää kyllä paikkansa, että siellä olisi niin paljon ollut. Niitä aina on suurenneltu. Ja sitten yksi peruste on, kun jäsenistö on niin vanha jo. Kuinkahan vanha ne nyt ovat? Ja suuri merkitys on Varpaisjärven kunnalle tällä tapahtumalla. Mitenkä se mitataan, se suuri merkitys? Siinä on aina kunnan miehet olleet siellä niin suurena apuna, että jos kunta olisi veloittanut täysimääräisesti antamasta avusta, niin olisi melko varmasti tuottanut markkinatappiota alusta lähtien. Ja tämä tässä ihmetyttää, että se tämä Lauri, kun on lähettänyt tämä minulle varmaan vahingossa, niin ajattelin niin, että tämä on siirtynyt automaattisesti Lapinlahden kunnan vastuulle tämä kunnan hyväksymä, silloin hyväksymä avustushakemus. Ei se niin voi olla, että asiat siirtyy, tämmöiset asiat automaattisesti toisen kunnan vastuulle. Tämä asia pitää minun selvittää, miten tämä on tämä avustushakemus tällä hetkellä.
tässä on olleet päättämässä samoja henkilöitäkin varmaan osin, ketkä on sitten kunnassa päättäneet. Varmaan on kunnan viranhaltijakin ollut tässä puoltamassa tätä hakemusta ja itse on sitten siellä markkinoilla myös jollakin tavalla mukana. Ja onhan siinä sitten vielä nämäkin tilat on ollut ilmaisessa käytössä ja sähkö. Ei tämäkään sähkön kulutus ihan pientä ole. Siitäkään ei ole maksettu. Ja koulun tilat on olleet markkinoiden käytössä korvauksetta. Niin se on aika merkittävä tämä kunnan panos ollut näissä markkinoiden kustannusrakenteessa. Ne kun otetaan ne kunnan kustannukset huomioon, niin tuskin siitä rahoja on sitten ympäri maailmaa levitellä. Melviniä hankitaan. Ja sitten on vielä tämäkin, että kun on hakemuksessa sanottu, että 4 000–5 000 kävijää on ollut markkinoilla. Minä olen kuullut sanottavan näin, että pitäähän niitä aina suurennella niitä lukuja, että on aina enempi kuin aiemmalla kertaa. On enempi kuin ennen. Tosiasiassa siellä ei ole ollut koskaan 4 000–5 000 vierasta. Niin kuin tässä hakemuksessa on jo 2001 sanottu, että 5 000 on ollut. Ei varmaan ole ollut. Että tätä liioittelua on jo harrastettu silloin, jos käyttäisin vähän mukavampaa sanaa, niin on valehteltu jo silloin. Ja se liioittelu kautta valehtelu on jatkunut näihin päiviin asti monissa eri teemoissa. Markkinoilla on ollut häiriöitä. Mutta mitäs tämä eräs talkoilija on tehnyt? Siitä tämä Lupi ei ole halunnut puhua mitään, eikä tämä Lauri. Siitä ei ole kukaan halunnut puhua sanaakaan, eikä tämä Lauri. Ampuja mä kiittää katselusta ja mielenkiinnosta. Tämä on totuuskanava, kuten tiedämme.